Sillä lagaa. Onko kuulunut ääni? Toivottavasti. No niin, sinne meni heti ensimmäinen tyyppi ja siltä saatiin 3 rääpää puuta. Ei kukaan pärjää mulle. Mulla on täällä hyvä miakka. Minä olen ilkeä Pekka. Pekka Puupää. Ei voi mitään ymmärtää. Kato se. Tipuutko sä oot tos paikoilleen? Ei sä tippu. Mä oon sun edessä. Eiku, mitä? Sä katosit yhtäkkiä. Kuoliks sä? Kuoliks sä? Tiedä mitä sulle kävi. Eli sä kuolit. Ja. No aivan sama, kamat pysyy siellä. Tapetaan tosta tommonen tyyppi. Ei se mitään. Hei kato nyt toi kuolee. Tuu kuvaa tää. Tyyppi. Tyyppi tulee. Kuolen. HP. Mä kirjoitin kautta home. Mua pelottaa. Mä oon homessa kamojen kanssa. Jumalan kiitokset, mä en kuollut. Niin, mutta mä oon mun homessa. Oon. Mutta nyt toi lagaa inhottavan paljon. Vitsit mä jos säikähdin. Ajattelin, mä olisin nyt kuollut. Ei. Missä mä oon? Onko ne mun kamat siellä? Jumala. Kiitos kun pelastit minut. Älä ota niitä. Kamat. Mä en saa niitä ja mä palan. Mitä hitsiä? Nyt tää kyllä lagaa. Mä en saa mun kamoja. Sainko? No sit mun lagaa. Mä leftaan. No. Mä leftasin ja tuun takas. Niin kuin näin. No niin, nyt mulla on ne kädessä ne kamat. Ja nyt mä menen takas sinne ja tapan sen. En mä tiedä. Pääsenköhän sinne edes takas? Kautta spawn.
lagaa niin vitsin paljon. Mä en tykkää sitä. No miksi oli tekin lätäystä? Multa ei lagaa niin paljon kuin elämässä voi. Mä en tykkää tästä servusta. Katta home. Päästä nyt edes mut homeen. Vitsi, noin saa kyllä vähän pahemman. Noniin. Kautta spawn. Älä lagaa. Lag. Tosi hauskaa täällä meidän kodissa on. Hehehe. Puolen naukun. Ei pysty... Noniin, mitä tapahtuu? Noniin, tuu Joni. Ei Joni, kun Timo. Tapetaan se Timo-tyyppi vaan. Niin. Noniin, nyt vaan tapetaan se Timo-tyyppi. Se vaan sitä eteenpäin, niin tapetaan Timo-tyyppi. Mä näen mun inventoissa sen kammat, jos se nyt on siellä. Juokse sitä polkua eteenpäin tai sitä. Siis tätä ihme Nether tai tätä ihme ei Timo-tyyppejä. Ei ole enää mitään tekemistä. Tässä näin, mä melkein kuolin. Tässä näin, mun jäi puoli HP. Se Timo-tyyppi on tulossa. Äkki spawn. Karkuun. Se Timo-tyyppi tulee. On. Sama miekka kai kuin mulla. Tuu tänne. Mä menin piiloon. Nyt se meni sinne. Ja nyt se kuolee sinne. Touch. Mä tapan sen. Yksin tai sun kanssa. Mä kuolin. Joo. Sinne jäi tää servu. Tosi loistavaa. Ei vitsi, sinne meni... Kuka met sen on saunan, kello olisi paljon?